Nyt puhutaan asuntosijoittamisessa remonttikulujen vähennyksistä verotuksessa. Pitää kysyä kaksi kysymystä aina. Toinen on, että onko tämä asunto ollut vuokraustoiminnan käytössä? Ja vuokraustoiminnan käytössä, mitä se tarkoittaa? No, verottaja ei tavallaan suoraan sano, mitä se tarkoittaa, mutta se tarkoittaa sitä, että se pitäisi olla jonkun asunnut siellä asunnossa. Käykö yhden päivän Airbnb vai pitääkö olla kuukausi? Joku asua siellä, niin siitä ei oikeasti ole mitään mustaa valkoisella. Mutta vuokraustoiminnan käytössä pitää olla. Sitten kun on ollut vuokraustoiminnan käytössä, niin sä saat vähentää verotuksessa heti. Eli jos ei ole ollut vuokraustoiminnan käytössä, niin se on simppeliä. Sitten kun sä myyt asunnon, niin siinä vaiheessa saat vasta vähentää verotuksessa nämä remppakulut. Mutta jos tämä on ollut vuokraustoiminnan käytössä, sitten sun pitää kysyä toinen kysymys. Onko tämä remontti, mitä sä oot tehnyt, onko se vuosikorjausta vai perusparannusta? Ja mun mielestä nämä termit on ihan tyhmiä, näistä ei ymmärrä, mitä näillä tarkoitetaan. Koska vuosikorjaus, voisi luulla, että se tarkoittaa vain jotain esimerkiksi jotenkin asioiden korjaamista, jotka on mennyt rikki, mutta ei. Se tarkoittaa sitä, että onko se asunto tavallaan palautettu sille tasolle, millä tasolla se oli silloin, kun se asunto oli valmistunut. Esimerkiksi 70-luvulla se on ollut ihan uusi, muovimatto on ollut tätä päivää ja keltaiset keittiön kaapit on ollut kuuminta hottia, niin se ei tarkoita, että sun pitää nyt pistää takaisin muovimattoa ja keltaiset keittiön kaapit, vaan se tarkoittaa, että palautat sen niin kuin tähän päivään, että mikä on tämän päivän standardia. No laminaatti on valkoiset tai minkä väriset tahansa keittiön kaapit, että tavallaan ei paranneta sitä asuntoa siitä, mitä se oli silloin, kun se asunto on valmistunut. Koska jos se on tämmöistä parantamista, esimerkiksi lisäät sinne parvekkeeseen lasit, teet ylimääräisen huoneen, laajennat kylpyhuonetta, nämä kaikki niin kuin parantaa sitä asuntoa ja silloin tämä on perusparannusta. Useimmiten remontit on kyllä vuosikorjausta ja silloin niiden vähentäminen on helppoa. Vähennetään vaan heti vuokratuloista ja jos vuokratulot menee tappiolle, niin se ei haittaa. Niitä ei tavallaan menetä niitä vähennyksiä. Ne tulee sieltä kyllä, voi vähentää pääomatuloista ja se menee sitten eri lailla, mutta niitä ei menetä. Mutta jos siinä on vaikka osa vuosikorjausta ja osa tätä perusparannusta, niin sä voit ihan hyvin jakaa sen, että vähennät sen vuosikorjauksen osuuden sitten vaan vuokratuloista sinä vuonna. Mutta jos se on tätä perusparannusta, eli vaikka kultaa, että siellä ostat jonkun kultaisen hanan ja kultaisen ties mitä sinne, niin ne ei ole ehkä semmoisia, mitä on tätä päivää perustandardi. Esimerkiksi parketti ei ole semmoinen perustandardi, mitä jokaisesta talosta tänä päivänä uudiskohteesta rupeaa löytymään, joten parketti olisi perusparannusta. No perusparannus menee vähän eri lailla. Silloin se summa pitää jakaa 10, koska se vähennetään 10 vuotena. Eli silloin sanotaan, että tämä vähennetään poistoina. Eli se summa, vaikka 10 000, jaetaan 10 vuodella ja sä voit vähentää 1 000 vuodessa, kun se vähennetään tasapoistoina 10 vuoden ajan. Eli muista kaksi kysymystä. Yksi, onko ollut vuokraustoiminnan käytössä? Ja toinen, onko se vuosikorjausta vai perusparannusta? Ennen mä ihmettelin, että minkä takia kaikki ihmiset aina YouTubessa sanoo, että tykkää tästä videosta, ota seurantaa. Mä ajattelin, että no, jos ei ole tykkäyksiä, niin tavallaan mitä sitten, ei se vaikuta mun toimintaan. Mutta mä oon nyt huomannut, että YouTubesta ei välttämättä löydy mun tekemiä videoita, vaikka hakisi sillä niillä täsmälleen samoilla sanoilla, mikä on sen videon otsikko. Jos ei siinä ole tarpeeksi tykkäyksiä, niin se ehdottaa se algoritmi muita videoita, jotka ei välttämättä edes liity aiheeseen ennen, ja mun videot saattaa olla vasta seuraavilla sivuilla. Niin auta mua tykkäämällä tästä videosta, niin saadaan algoritmi toimiin sillä, että kun ihmiset hakee tämän aiheisia videoita, niin ne tulee myös hakutuloksesta sinne ekalle sivulle.